Tässä videossa me katsotaan, kuinka korkealle tämä hissi pääsee. ja me painellaan näitä kaikkia nappeja ja katsotaan mitä tapahtuu. Noniin. Nytten kakkoiseen. Mennäänkö kolmoseen? Ei. Ollaan kakkosessa. Sitten nelosen. Tuolla lukee mummula. Katsokaa kuinka korkealla. Miksi tää on näin sumea? Me ollaan mummulassa. No nyt ette oikein näe, kun tää on niin sumea. Aina. Oikeastaan siellä korkealla. Ja sitten alas. Sitten. Mitä tapahtuu, kun me painetaan tätä? Mitäköhän tapahtuu?